Mulla on tällä hetkellä yli 1700 seuraajaa mun Instagram-sivulla. Eli mä olin se Aino Alfan Mile. Eli mun nimi on Aino. Ja sukunimi on Lampinen. Ja jos muistan oikein, niin oliks mulla 1745. Joo, mutta päivässä tippuu niinku alas, mutta se palautuu sitten takaisin. No niin, aattelin vaan sanoa, että jos olet tubettaja, niin kannattaa kirjoittaa sun Instagram-sivuille siihen, että sä oot tubettaja. Ja jos on blokkaa, niin kannattaa sekin kirjoittaa. Ja sitten myös se, että kannattaa kirjoittaa se vaikka siihen, niin saat heti paljon seuraa, joita sun Instagram-sivulle. Ja kun mä kirjoitin kerran, että mä oon tubettaja, blokkaaja, niin mä sain tosi paljon seuraajoita mun Instagram-sivuille, niin ajattelin vaan kertoa teille, että kannattaa niin tehdä. Mutta ei mulla muuta ollut. Okei, aina.